Hei, tänään käydään läpi, että miten tuo salaa pihaportti rakennettiin tuonne takapihalle. Elikäs, haluttiin tehdä mahdollisimman näkymätön. Ja ensin ruuvattiin kiinni vaan nuo laudanpätkät tuonne. Ihan raami, ihan tuon aidan tyylin mukaisesti. Tolpasta tolppaa. Ja sitten kiinnitettiin saranat ja näitä tuommoisia pihasaranoita, niin noitahan löytyy joka rautakaupasta. Kannattaa kiinnittää huomiota tuohon, kuinka pitkä on tuossa tuo. Kuinka pitkä on se sarana. Ja antaa enemmän tukea porttiin. Jos tietenkin se tekee ihan pieni, sitten sitä ei kyllä mahu kulkemaankaan välttämättä. Ei ainakaan tällä designilla, mikä on tässä mulla. Eli tässähän on niinku haluttu, ettei rikota ollenkaan tuota itse aitaa, vaan tehdään tuollainen pieni salaluukku, jossa joutuu kumartumaan silloin, kun me käytetään sitä luukkua. Niin silloin se vaatii leveyssuunnassa tilaa, koska mullihan siitä ei mahu menemään. Eli tosiaan ruvettiin on laudanpätkät ensin kiinni, sitten saranat ruvettiin seuraavaksi. Ja vasta sitten pistosahalla sahataan. Ja kun nuo laudanpätkät ruvettiin, niin tehtiin maksimaalinen korkeus. Ja jätetään sinne sen sahatelän verran siihen sen aidan ja tämän uuden raamin väliin tilaa, voidaan sitten katkaista pistosahalla. No, sitten pistosahalla leikataan irti ja sitten tärkeä tuo tämä pystysuora leikkaus, että se leikataan niin, että sisäpuolelle tulee pikkusen leveämpi pinta, jolloin saavutetaan se, että se puun turpaaminen ei aiheuta sitten, että se menee jummiin se tuo meidän hieno portin oviin. Eli kun se puu turpaa, niin nyt kun me ollaan jätetty sinne ulkopuolelle vähän lyhyempi pätkä ja sisäpuolelle vähän pitempi, niin me saadaan edelleen se portti auki. No, sitten siihen hankittiin se lukko. Ja näitä lukkojakin löytyy hyvin monenlaista, mutta itse olen tykästynyt noihin työntösalpoihin. Siinäkin kannattaa sitten kiinnittää huomiota siihen kokoon. Mielellään semmoinen isompi, reunompi, jossa on iso väliyksit, että se ei heti, kun puu turppaa, niin on jumissa se lukko. Kohta! Mä oon tulossa. Mä
Joo, siinä se portti on valmis. Ja ulkopuolelta ei pahemmin huomaa koko portti, että se oli tässä tavoitteena. Sisurent.com. Vuokrappa ite. Sisukkaat.com. Täsmätyötä tekijöiltä teettäjille. Thank you.